Aha, yö. Eipä oo tai tuo pahemmin aijaa yövalaistuksessa. Hyvinhän täällä näkee. No. Mitenköhän tällä nyt... Elää! Matti aina ensimmäisellä kierroksella vaikeroi ja sitten 2, 3 ja 4 kierroksella ei jää päästä. Mhm. Tää kaasulla kääntää mutki. Nitro. Aha, kiviä löytyi täältä. Aha. Ajoin puu. Aha, oikein mukava, että tuossa ratissa niinku yhdessä napissa, vaikka en edes pindannut semmoista, missä main menu hyppää tuosta boostinapin vierestä. Että jos sitä hipaasee, niin tulee main menu sitä, että... Se on kyllä hyvä. Se on hyvä niinku oletuksena pistää, että tommonen nappi, että sitä ei muuten menussa voi säättää, mutta että se laukaisee main menu, että... Joo, se antaa vähän tasoitusta mulle. Välillä menussa. Pädissä ne on onneksi silleen nuo main menu napit, niin niinku start ja select tyyliin, niin tommoset pienet, niin niitä ei ainakaan vahingossa paina. Täytyy kyllä sanoa, että on niinku tehokkaat jarrut linja-autossa, että kun joka kierroksessa on nyt ihan liian aikaisin lyönyt jarrua, kun ajattelee, että se on NCG-tyyliin niinku jarruja ei juuri ole, että... Kato, minä voitan kisan. Niin, että kun tää linja-auto menee 200, niin aika jarrut... nopeasti tää niinku jarruttaa silleen. Joo, se Matti... Mennähän tää 250 melkein. Mikko ajo pestlapit. Niinkö? Mm. Joo. Oho! Mm. Nitrolla.